Carlos Sainz on maailmanmestari. Millaisin tunteen olet tätä tietoa odottanut? No ei, et ole mitään muuta ole sitten muuttanut enää. Et kun se niinku toiveet oikeastaan romuttu ensimmäisenä päivänä ja kyllä se niinku harvinaisen selvä tilanne siinä mielessä on. Ei aloittaisi kohta uudestaan. Halo. Niin. The blocks are there and there's a lousy report moment, so Mitä? Mitä? Carloksen auto syttyi palaamaan 0,5 kilometriä ennen maalia. He pysähtyivät saman. Ihan totta. Ne ei jaksa työntää maaliista. Peli on selvä. Ei oo totta. Ei oo totta. Ei oo totta. Voi hemmetti. No. Jaa, ei tässä nyt varmaan sitten lähetä mihinkään. Carloksen auto on syttynyt 0,5 kilometriä ennen maalia palaamaan ja ne ei jaksa työntää sitä maalia. Ei varmaan. His car caught the fire just half a kilometer before the end of last day. And they